Moi kaikki. Mä koin, että Jumala kehotti mua monta kertaa, että mun pitää tehdä nyt niin kuin saman tien tämä video. Ja mä haluan jakaa niin kuin, muutaman asian Pyhä Henki johdattaessa, mitä mä tässä sanon aina tähän Jeesuksen veren suoja. Mä äsken kuuntelin, mä julkaisin sen videon äsken mun Facebook-sivulla. Siinä oli tämä apostoli Glyn, tämmöinen nainen, joka puhui, mä kuuntelin hänen videon ja jotenkin kun hän sanoi, se oli rohkaiseva, ja kun hän sanoi tämmöisen lauseen I am coming, eli minä olen tulossa, tarkoittaa, että niin kuin Jumala sanoi näin, että minä olen tulossa. Hän puhui tosi paljon, mä muistan enää tarkalleen, mutta varmaan just jotakin, että Jumala on tulossa auttamaan sua ja jotain näin, ja muutenkin hän puhui tästä, että ikään kuin sun asia on tulossa päätökseen, että Jumala vie sun asian päätökseen. Hän puhuu tästä. Se käytti sanaa the end, päätös tai näin. Ja muistaakseni, oliko se nyt tämän Strong's Concordancein mukaan, niin numero 320 tarkoittaa loppua, the end. Ja tosiaan niin ensinnäkin tästä numerosta 320, niin se on niin jännä, että oli munkin elämässä tapahtu, oli muutamat tietyt päivät, niin on valtavasti, ja yleensäkin tässä viime aikoina, niin ihmisten ostokset on tehnyt 320. Ja kerran sitten, kun mä kiinnitin huomioon oikein, niin mä ajattelin, että vau Jumala, että tämähän tarkoittaa sitä loppua, että ikään kuin mäkin ajattelin heti, että Jumala vie asiat päätökseen, mitkä on vielä kesken, niin sitten heti tuli jopa seuraava asiakas, niin ihan sama summa, kun mä ajattelin, että onkohan tämä nyt Jumalasta, että Jumala puhuu, niin heti seuraava, ja se on siis kyllä niin harvinaista, ja muutenkin on tosi harvinaista, että on tommonen summa, että kaikkina niinä vuosina, kun mä olen tätä työtä tehnyt, niin musta tuntuu, että ei ole koskaan näin paljon tullut sitä numeroa 320. Ja mä koen, että Jumala niin kuin puhuu uudelleen, että hän vie asiat päätökseen ja mä halusin jakaa tämän. Mutta sitten kun tämä apostoli Glyn sanoi tämän I am coming, eli ikään kuin että Jumala sanoi, että minä olen tulossa, niin mä koen, että Jumala puhuu mulle tämän ja tämän mä haluan jakaa, niin että Jumala puhuu, että tai siis näin, että kun Jumala on tulossa, kun Jumala on tulossa sun luo auttamaan sua, pelastamaan sut pulasta, muuttamaan asioita, viemään asioita päätökseen, niin se on vähän niin kuin samanlaista kuin kun Jumala kun raivas sen tien sen punaisen meren läpi Israelin kansalle, että ne vedet väisty siitä ja jokainen näki sen reitin ikään kuin, minkä Jumala raivas siihen, että sitä ei voinut olla huomaamatta. Niin tavallaan samalla tavalla sä näet, että jos yhtäkkiä niin sun elämässä oleville ihmisille tai jopa semmoisille ihmisille, joita sä et edes tunne, mutta jotka on vaan lähellä sua jollakin tavalla niin kuin sun elinympäristössä, ihmiset kenen kanssa tekemisissä, vaikka et sä tuntis niitä, kun yhtäkkiä niiden elämässä alkaa tapahtua ihmeellisiä asioita, tosi erikoisia asioita. Ne ihmisiä alkaa parantua, ihmisiä alkaa vapautua, ihmisten elämät alkaa yhtäkkiä muuttua, ihmisten asiat niin kuin viedään päätökseen, niin se tarkoittaa just sitä, että sä näet, että Jumala on tulossa sun luo. Sä näet Jumalan kädenjäljen. Sä näet, miten Jumala toimii jo siinä, kun hän on matkalla sun luo. Hän on tulossa sun luo. Hän tulee, hän ei unohda sua ja hän vie myöskin sun asian päätökseen tai sun asiat, jos sun on montakin asiaa. Niin tämä halusin niin kuin jakaa, koska tämä oli tosi ihana, kun mä koin, että Jumala tosiaan jatkoi siitä, niin kuin mun itselle siitä, mitä mä kuuntelin äsken, niin että hän on tulossa ja tosiaan hän vie ne asiat päätökseen niin me saadaan iloita, jos me aletaan nähdä, että meidän lähiympäristössä tai naapurustossa tai jossakin alkaa yhtäkkiä ihmisten elämässä niin kuin asiat muuttuu, niin se vaan tarkoittaa sitä, että Jumala on tulossa. Se on Jumalan työn jälki. Totta kai koetelkaa kaikki, olkaa silmät tutut.